Näinpä näin, diagonalki Virtanen. Diagonalki Henkinen kärkeen piiri kakkosena, vaan antaako Virtasen Kalevi Perentti tuossa asiassa. Pakko antaa mennä ja nyt pyörähtää piiri. No sitä myöten homma selvä, nelospaikka vaihtuu. Eikä Kuusalakaan ole vielä ulkona missään tapauksessa. Virtanen Kalevi kakkospaikalla, tottunut kuusi sataseen kalustoon ja muihin. Ja suorituspaineita oli kevään kisoista, kun kuplakumpu saltiin kuplalla liikkeellä. Avaran paikan kammo meinasi Kaleville tulla, kun kävelin kyselemään. Kärjessä siis Henni Kakonolski, normarkkulaiskuljettaja, yhteistyökumppaneita, raskaskonehuolto J.P. Rajala, puutavaraliike, Leppi Jokilahi, kattosinatta, rengasliike, uus Salminen, Kimto Rosakeyhtiö. Menestystenä ei mitään erikoista, ikää 19 vuotta, jäi ihan 15 vuotiaasta. Ollaan harrastettu jokamiesautoilua, se tarkoittaa sitä, että 4 vuotta on takana oltu naapurikaupungista Porista. Asustellaan, pidellään kirkonkirjoja. Kun Virtaselle ollaan vielä tekemässä haastamistöitä, periksi ei anneta, vaikka kolmas tieto olisi yhtä mauta. Tässä tapauksessa Moilanen hieman hätsyttelee 107 ja konosti 73 Virtanen, 17 Moilanen ja 38 Saarni Jatkalat. Lähtö 33 on vuorossa, edelleen ajetaan välierälähtöjä 104.7 numerolla. Juuso Molkkari, Kullamoottorikerho, Fiat 103.3.